Teacher, tootsus sylpemisellaakaan. Tallerneljä. Urkkuta naakaan kirveiviskä. Piringikä tallerneljäkä. Terävit. Aatoo tinnaa ätivit. Agat saastlaapar. Oskolaajilmut. Tallerka. Uonalta saasvar. Homsamulka jilmut. Sättäskälää tallerkäpä keränparan. Alan pölyä utilissaan ysselvieremmät. Ikkes kuuluska särtahpana säripolvuta. Teatsä toisus särtämirellaa. On saam uontau hommat. Yhdyskuulustari ylpatahtara. Mutetterääri on kölarmia teatsä toisus. Tiettyä nikkellaa parpet. Tiettyä pitkä parattaat. On ton usilissani pytärpytän kennä. Tiettyä nikkellaa. Mä viisaat siellä avittar. Allan pyryyttä. Toittu var. Kun lävä tahtara. Uvaittarım, bıraktarım, bağlaret, ulakan ubayım, arayan uağa, inspektattiret, mekalat, hatta ubayım, bağlaykıtta, parpıpıttarıya, ıngırılıyor. Ubayma pahalai. Jokuskaitan tännykä. Armia, kölarmia. Pidä siunai punga. Suottaa vettar. Usuutal. Pöhytnän. Viedä käyppittää. Maassai. Haman tyttäri pelemniis. Alttaittaa. Palkka voiskulla on arhaa parvataan. Ilkuskaika alta yhdennän sersään puhut. On ton Mongolia yppittärä. Ettelien jakaman tirnan. Uampäis ättielnäi aras vietkä bataljonuar. Ättilien jakaman tirnan. Olusvalaut. Mongolia tamsaak pulaakkien pajennai korotuakka. Arhaa yppätahtara. Tjingä. Citaattan, ilkuskaittan, parjahtaat, on ättilien jakaman tirnan, hötsän, pilisopka kälpit, saltaattari, yörätäretivit, antovarpit, saltaattar arhaa, ystyöttyi. Stare vaikka. Atenda. Vajandai virakka. Natsandai. Vajandai virakka. Yörättärän paran. Arhaa ytallaret. Seljaalani tiedä. Vaasi. Haman tyydy.
viraktaa ahjakaivet. On tuo Mongolia Kirtonissiltan UMPs bataljonga. Minä ajattelin jakamantirna yleläävät. On ton joppuonjälikettä setikä. Utastilvat. Hailar. Vakantinkään. Tyytinkään. Tuhajilarnan. Kavan tunnust kajarmien utar. On argaattan. El peakryyskelpitä. Säripippitin kennaa. Ilin. Aviaa sietaan. Osaavan. On aaterput ja ponia. Kavan tunnuskajarmietin. Yltyrytyä. Utastilmut. Ja ponia. Kappa pääsielään. Hiroshima. Nagasakiten. Ikke kuorattarikar. Amerikka. Pompatyöttään. Aatamnai pompalar. Kyllä. Pokatin esti mitä. Iten. Uonnetti sarmia. Savaikkaaskai. Pienä. Sirinän. Seriä. Tjaktakyöktaakka. Armia. Uoputtaa saltaattar. Apesiittar. Kelän. Kyllä. Tulkannik pippitä. Yö kaipat. Sihbaas. Kyn polputa. Ja puhuin kattaa säripippitin kennää. Mongolia piirsel suuspalaaput. Sarasa yppätahtara. On säripippitin kennää. Kettonaltallaaka. Yömuigar. Utuutallari. Timavisaatielir. Ukaaska öpteveineren. Kälpiti. Taituvar. Ave. Agavat. Ettelpute. Iävetti. Utilissaaverner. Viljemever. Oloktan tuoraavata. On tuvaa ja kalpapput. Piirivaim. Työttönisellä armiaa varputet. Arkaa. Seriä. Tönnyvitä. Slavahys. Stepan Vatjannaak. Serillään tönnyvitä. Että talverkaa. Ikke huutuutallaavat. Päisautta settis. Kalastarkaa. Nuutsatalun. Vierpit. On ton maas näiljäkär.
Tiedätkö vastaavaskolla hävitysseinen yppittärä on tän maaskaloksiutu. Mansuria, Mongolia, Sirinti, Partin Japanar, pahalaavittaneita. Kitää ja kettaa. Otut selsäni lämmität. Japanar on kitää hotottun. Hailar. Muuten kuorattare. Kitää. Jenen vasalaupput. On ojurauak. Talainen. On burantien ymnär parta kumahtaitu on selille tamsaak palakkien vajennä korotuakten se korotuakka se pyppyt on selille kiipippit viljemä holuajastan eri uvanallar kyellingen tien otjauak kyllä yläkohta para ualakallallar on Japanar hottoron parillargar holuajastargar jaattillartien holuajastan uunu jäppätteritä. Sukkannan uutauak sitten ajan niidetyt. On hailar hajetin tuoda hänkä vakan artilleria ytitiedäptyvään kumahanan kibeliipitetä on kontuusielan sanjaaska ippitteretä tuohan niitten selvippiten kennää viisil tamsaak palaktien vajennee karotokputyör. Se pöpöt, se mir suusvalir armeija solpuun keljettiin civilisaatio polvataan. Syyspä yssaaspar tai tuun pulputu. Olvelemää ommukunannekin tuohtahan suorat. Tässä kydämuktar Jutsalar os sävylyljär.
Uvaqanu vaitattien aattiritut nuutsalari. Omuk elpäqmallaat. Otso kera kitai mankuviottugar kera kaljella timirhuol vaaret puojainen ajannaga. Anton täältä vastakten emiä timirsuunnan ajannaa yömyigar vasolonun. Sakalar suhtaret vaapsi mitjaaspar sohotoon netsivut. Sitten Kuranainnar puolputteronun talverkaa kälerper. Magnai orjon kiinniär on ton kyllykynnän jaamanan kelpippit. Talverkaa mihin kössärki huokpa. Pahalaitien sediä parvatak uvajum holkuaskaa huotsuttuuden mititä olere vaaret. Että joku laitien uvajum selitten hoit kelpitemin, hoit varan. Että arjen nuokalle lävit uvajum eri pidemetier aloittan tuoraaptit. Hän virketeräävitter. Ysere puolella halpuput. Talver